Näin tehdään. Tänään tuli Helsingin Sanomien gallup, jota oli odotettu. Kokoomus suurin 20,8, PS ja SDP tasoissa 19,3 ja keskusta nelosena 10,7, jopa yli 10% kannatus. Eli kuka niistä iloa repii, kuka ei. Mutta vastaavasti koko ajan on ilmestynyt näitä vaalipiirikohtaisia gallupeita, ja niiden mukaan sitten puolestaan perussuomalaiset olisi matkalla kohti superjytkyä. Ennustetaan jopa 50 paikkaa kokoomukselle, SDPlle 40-42 ja Kepulle reilua 20 paikkaa. Tilanne on kihelmöivä, sitten nähdään mitä tapahtuu, mutta näiden gallupeiden pohjalta kysymys nyt sille, kun näyttää, että ilman kokoomusta ei enemmistöhallitus tähän maahan synny, niin ydinkysymys Petteri Orpolle, kummankaa SDP vai persut? Kyllä se vaan niin on, että jos annettaisiin ensin suomalaisten äänestää ja me ollaan esitetty meidän oma vaihtoehto. Ja se on se, että meidän täytyy laittaa Suomen talous kuntoon. Velkaantumiseksi eläminen pitää lopettaa, pitää luoda uusia työpaikkoja, kasvua ja sitä kautta pelastaa suomalainen hyvinvointiyhteiskunta. Ja jos kokoomus luottamuksen suomalaisilta saa ja ollaan suurin puolue, lähdetään vetämään hallitusneuvotteluja, niin me keräämme sellaisen koalition, joka on valmis laittamaan Suomen talouden kuntoon. Pääministeri Sanna Marin, te ette ole kokoomuksen kynnyskysymystä, joka on 6 miljardia ensi ja 3 miljardia sitä seuraavalla hallituskaudella allekirjoittaneet, niin allekirjoitatteko sen tässä tentissä? En allekirjoita. Meidän pitää ennen muuta satsata siihen, että Suomen talous kasvuu, meidän työllisyytemme paranee. Meidän pitää myös satsata tavallisten ihmisten hyvinvointiin, huolehtia kansakunnan turvallisuudesta, mutta myös ihmisten arjen turvallisuudesta. Ja tämä 6 miljardin kynnyskysymys, leikkauslista, joka kokoomuksella on todella kylmää kyytiä tavallisille suomalaisille ihmisille. Se tarkoittaa peruspalveluista leikkaamista, se tarkoittaa julkisen sektorin mittavia irtisanomisia tilanteessa, jossa meillä on valmiiksi henkilöstöpula. Tämä on todella kylmää kyytiä ja sellaisen politiikkaan SDP ei ole valmis. Me lähdemme tästä vielä kohti taloutta hetkisen kuluttua, mutta sitä ennen kysymys, että onko teidän tässä kiristyneessä tilanteessa, niin onko teidän kantanne PS:ään jollain tavalla liudentunut? Tammikuussa te sanoitte täällä tässä samassa paikassa, että en näe, että se olisi mahdollista, ja nyt puoluevaltuuston kokouksessa te sanoitte, että meidän olisi vaikea mahtua samaan hallitukseen. Onko tässä semaattista eroa vai onko se edelleen, että käsi nousee ylös, että ei perussuomalaisten kanssa hallitukseen? Ei ole mitään eroa. Kuten tuolloin tammikuussa ja puoluevaltuustossa viikonloppuna kuvasin, meidän näkemyksemme, ihmiskäsityksemme on niin erilainen, meidän näkemyksemme taloudesta, työmarkkinapolitiikasta, ilmastosta, EU-politiikasta, kansainvälistä politiikasta ovat niin kaukana toisistansa, että en näe meitä yhteisen hallitusohjelman takana. Kertakielon päälle vielä toistetaan, toisto on aina mukavaa. SDP ja perussuomalaiset eivät ole missään tapauksessa samassa hallituksessa huhtikuun jälkeen. No mikäli perussuomalaiset allekirjoittavat kaikki sosiaalidemokraattien tavoitteet ja politiikkanäkemykset, niin sitten me voimme tietenkin neuvotella. Riikka Purra, kuinka todennäköisenä pidät sitä, että näin voisi käydä? Niin, sellaisen lupauksen minä voin antaa näissä vaaleissa, että me emme muutu sosiaalidemokraateiksi. Petteri Orpo, teillä on kynnyskysymys tämä 6 ja 3 miljardia tasapainotus, vaikka teidänkin puolueestanne muun muassa Elina Valtonen, varapuheenjohtaja, yritti Veronmaksajien keskusliiton tilaisuudessa siitä vähän joustaa, mutta te paalutitte samana iltana takaisin, että se on 6 ja 3, eli ensi vaalikaudella 6 miljardin sopeutus, seuraavalla 3 miljardia. No onko nyt näin, että porvari ei tästä luovu? Kyllä se niin on. Jos lukee sen valtiovarainministeriön virkamiesten raportin ja jos kuuntelee, mitä ekonomistit, ammattilaiset sanoo, niin se on vain sillä tavalla, että jos me emme saa Suomen taloutta tasapainoa kohti, jos me emme saa velkaantumista taittumaan, niin meidän oikeasti suomalainen hieno hyvinvointiyhteiskunta se on vaarassa. Tämä velkapolitiikka, mitä SDP-johdolla on 4 vuotta tehty, se on johtanut siihen, että me on otettu valtavasti velkaa ja kun me katsotaan eteenpäin, niin julkisen talouden suunnitelman mukaan joka ainut vuosi seuraavan 4 vuoden ajan, niin siitä eteenpäin vähintään 10 miljardia otetaan velkaa lisää. Me palaamme tähän velkaan. Siksi tämä puhe siitä, että olisi joku vaihtoehto sille, että talous laitetaan kuntoon, niin se on vastuutonta. Otetaan sitten ajan kanssa, kun mennään siihen, mutta nyt mennään tässä. Riikka Purra, tämä on tämmöinen antipatia-sympatia-osuus tässä tentissä, niin kuin kuuluu käsikirjoituksen mukaan olla, täällä lukee näin. Niin Riikka Purra,
teitä hyljeksitään kovasti, mutta hyljeksittekö te ketään? Minä olen sanonut, että minulla ei ole sen paremmin suosikkipuolueita kuin inhokkipuolueitakaan. Perussuomalaisten linja ja profiili, se on muista suurista ja pienemmistä ja keskisuuristakin puolueista selvästi erottuva. Yleensä näissä paneeleissa saan meidän linjaa ja kantoja hyvin yksin puolustaa ja media sen muistaa aina kertoa, että Purra jäi kantoineen yksin. Mutta me teemme yhteistyötä niiden puolueiden kanssa, joiden kanssa se on mahdollista. Puhtaasti asiakysymyksissä. Tämä ei tietenkään tarkoita, että kuvittelen, että minkäänlaisessa hallituskokoonpanossa kykenisin edistämään 100% perussuomalaista linjaa. On päivän selvää, että se vaatii kompromisseja, mutta meillä on tärkeimmät profiiliteemamme, joissa me haluamme saada tulosta. Riikka Purra, henkilökohtainen kysymys. Gallupissa oletko henkisesti valmis pääministeriksi, jos semmoinen paikka tulee? Henkilökohtaiseen kysymykseen hyvin yksinkertainen vastaus. Olen siihen erittäin valmis. Okei, Annika Saarikko, teille ei puolestaan käy. Siellä valmiushenkilökunta taputti. Saarikko, teille ei käy nykypohja, mutta, sanoitte sen ääneen, mutta kävisikö sittenkin? Täällä esimerkiksi edellisessä tentissä oli vasemmistoliiton Li Andersson, joka jotenkin antoi ymmärtää, että kyllä se kepu sieltä tulee jatkamaan nykyistäkin hallituspohjaa, jos siltä tuntuu. Ja te ette ole oikein näitä kynnyskysymyksiä. Eeva Kalli, eduskuntaryhmän puheenjohtaja, sanoi teiltä, että alle viime vaalien tuloksella 13,8% lähdetään mihinkään hallitukseen, mutta otan nyt teistä selvä, kun joka päivä tuntuu linja muuttuva. Hyvää iltapäivää. Vastaan mielelläni. Siinä tuli kyllä taas Timonulta niin monta kysymystä, mutta aletaan nyt ensiksi siitä. Onko nykyhallituspohja mahdollista jatkaa? Ei ole. Ja tämä johtuu siitä, että meillä on liian eriävät näkemykset, kun katson eteenpäin. Sekä Suomen talouden hoidosta, mutta myöskin tavasta, jolla suhtaudumme luonnonvaroihimme. No mikä ylipäätään mahdollistaa keskustan hallitusvastuun jatkossa? Se, että me saamme suomalaisilta luottamusta. Nyt gallupeissa oli oikea suunta, se oli eteenpäin. Se oli tämän tentin pieni luku, mutta vahvin plusluku, hyvä niin. Mutta on selvää, että me tarvitaan lisää luottamusta. Ja mitä tulee hallitusohjelmaan Suomen suuntaan, niin minusta on ihan selvää, että keskustalle tärkeitä reunaehtoja tulevan hallituksen osalta on se, että me ymmärretään, että Suomen talous on vaikealla tolalla ja asioihin kannattaa tarttua nyt eikä myöhemmin, jolloin siitä tulee vielä vaikeampaa. Ja myös puolustaa rohkeasti sitä koko Suomen näkemystä, alueiden elinvoimaa, koko maan merkitystä, joka on muuten osa myös turvallisuuspolitiikkaa tänä päivänä. Sanna Marin tuossa juuri näytti Annika Saarikko jälleen kerran romuttavan sen, että teillä ei ole takataskussa, vaikka Li Andersson vähän sellaista kuvaa täällä löi, mitään sellaista, millä keskusta tähän hallitukseen lähtee. Miltä se tuntuu näiden 4 vuoden jälkeen? No, käydään vaalit ensin, ihmiset pääsevät äänestämään ja sen jälkeen nähdään, miltä pohjalta hallitusta lähdetään tunnustelemaan ja minkälainen hallitusneuvottelutulos sitten lopulta saadaan aikaiseksi. Kyllä tunnistan sen kipuilun tietenkin keskustan suunnalta erityisesti, mitä tulee näihin ympäristökysymyksiin. Me olemme monissa neuvotteluissa yhdessä asiasta vääntäneet ja siellä ovat kipunat lennelleet. Eli kyllä ymmärrän sen, että kun 5 puoluetta on samassa hallituksessa, niin tietenkään yksikään puolue ei voi niitä omia tavoitteitansa ja näkemyksiänsä sanella. Tunnistan myös sen, että kun puolueen kannatus on laskenut, niin se aiheuttaa omanlaistansa painetta, mutta itse kyllä ajattelen näin, että me olemme myös saaneet tässä hallituksessa paljon hyvää yhdessä aikaiseksi. Me olemme kohdanneet poikkeuksellisen vaikeita kriisivuosia ja siitä huolimatta saaneet vietyä myös hallitusohjelmaa hyvin määrätietoisesti eteenpäin. Yli 90% hallitusohjelman tavoitteista on saavutettu ja tästä työstä haluan kyllä, Annika, sinua kiittää. Me olemme tehneet hyvää yhteistyötä erittäin vaikeina vuosina. On sanottu, menemme eteenpäin, että Suomen talous on nyt veden jakajalla. Kyse on siis julkisen talouden tasapainottamisesta, johon valtiovarainministeriö suosittelee 9 miljardin sopeutustoimia. Ja kuten sanottu, kokoomuksen kynnyskysymys 6+3, SDP:lle ei käy. Mutta arvoisat puheenjohtajat, pääministerikandidaatit, nyt tilanne sellainen, että pitäkää puhe tuleville polville, tuleville sukupolville, jonka voisi kuunnella vaikka täällä ISN vaalitentissä vuoden 2039 eduskuntavaaleissa. Aikaa on 30 sekuntia ja otsikko:
jos taloutta ei sopeuteta esimerkiksi valtiovarainministeriön esittämässä mittalaukassa, syökö tuleva hallitus leipää tulevaisuuden lapsilta? Ja tässä oli pienempien puolueen puheenjohtajat ja heillä oli vähän vastaavallinen tehtävä. He pystyivät tähän 30 sekunnin suoritukseen. Sanna Marin, aloittakaa. Kun sosiaalidemokraatit tulivat ykkösenä maaliin vuoden 2023 vaaleissa, me panostimme kasvuun, työllisyyteen, osaamiseen. Me pidämme huolta siitä, että Suomi on maailman osaavin kansakunta tulevaisuudessakin. Sen vuoksi meidän taloutemme myös pärjäsi. Me pystymme pitämään ihmisten peruspalveluista huolta ja vuonna 1939 meidän nuoremme katsovat taaksepäin sitä politiikkaa ja voivat todeta, että Suomi on edelleenkin maailman onnellisin maa. Hyvä, 25 sekuntia, hieno suoritus. Petteri Orpo, teidän vuoronne. Hyvää päivää. Kun sosiaalidemokraatit voittivat 4 vuotta sitten vaalit, niin he kirjoitti hallitusohjelmaneuvottelujen flappitaululle Säätytalolla, että rahaa on. Ja tätä politiikkaa on nyt tehty. Lopputulemana se, että tulevina vuosina ennusteen mukaan 10 miljardia joka vuosi tulevien sukupolvien piikkiin. Kokoomus haluaa lopettaa tämän teidän varoillanne elämisen, saada talouden kasvuun työtä ihmisille, lisää verotuloja, lisää yrittäjyyttä, jotta me saadaan taloustasapainoa, jotta te nuoret siellä vuonna 1939 voitte elää turvallisessa, hyvinvoivassa Suomessa, jossa ympäristö on kunnossa. 5 sekuntia yliajalle. Riikka Purra, teidän vuoron. Suomi on maailman hienoin maa, mutta valitettavasti Suomessa on tällä hetkellä paljon ongelmia. Vaikka tässä maassa maksetaan veroja itsemme kipeäksi, meidän peruspalvelut ei kuitenkaan ole riittävällä tasolla. Esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuolto on melkoisessa kriisissä. Meidän taloutta pitää laittaa kuntoon siksi, että me voisimme hoitaa meille hyvinvointijärjestelmän, koulut, terveysasemat, tiestön, turvallisuuden kuntoon. Emme siksi, että valtiovarainministeriö sanoo niin, vaan siksi, että voisimme huolehtia Aikaa oli tästä. teille se sama kuin muillekin. Sallitaan 5 sekunnin jousto, mutta ylititte sen. Annika Saarikko. Tervehdys tulevaisuuteen. Kaikki ne asiat, jotka on omissa käsissä, ne pitää hoitaa hyvin ja niihin pitää tarttua. Puhun ajassa, jossa moni asia on epävarma ja jännitteinen. Ja siksi pitää huolehtia myös niistä asioista, jotka tuntuvat vaikeilta. Ei siitä helppoa tule, mutta teen sen silti, jotta tulevaisuudessa voin jatkossakin luvata, tulevalla sukupolvella asiat ovat paremmin kuin minun sukupolvellani. Idea oli suoritus. Kiitoksia. Kyllä te olette hyvin oppineet tiivistämään ajatukselle, mutta nyt te pääsette sitten irti haastamaan tässä toisianne, kun käytiin ensin tämä keskustelu ja nämä asemathan ovat tässä jo selvät. Pelotteluvaaleja tietyllä tavalla tässä käydään. Kokoomus pelottelee sillä, että mitä tapahtuu, jos mitään ei tehdä taloudessa, ja Marin on viime aikoina pelotellut sillä, että kokoomus irtisanoo 20 000 hoitajaa, jos pääsee valtaan, myykö tämä pelottelu ja mitä Petteri Orpo vastaa tähän sote-syytökseen? Se ei ole totta. Se ei kerta kaikkiaan ole totta. Meillä puuttuu tällä hetkellä 17 000 hoitajaa, 7 000 lähihoitajaa. Me tarvitaan ihan jokainen hoitaja töihin, joka me saadaan lähtemään tähän arvokkaaseen työhön. Ja minusta tämän kaltainen pelottelu ja vääristely on ikävää politiikassa. Ja mä en sitä pysty hyväksymään, en sitten mitenkään. Sen sijaan mä odottaisin nyt sitä sosiaalidemokraateilta, että he kertoisivat oikeasti, mikä se heidän vaihtoehtonsa on. Koska tämä rahan lisääminen velaksi tai verojen korottaminen, niin se ei ole vaihtoehto. Me tarvitaan talouden kasvua, mutta me tarvitaan samaan aikaan säästäväisyyttä. Demarit ei ole esittänyt, mistä talouden kasvu syntyy, muuta kuin päätöksellä Paasitornissa. He ei ole esittäneet, mistä säästöjä tehdään. Keskittyy syyttelemään kokoomusta, joka allekirjoittaa tai alleviivaa sitä. Et mä en usko, että sosiaalidemokraateilla on oikeasti uskottavaa näkemystä ja ohjelmaa siitä, miten Suomi saadaan kuntoon. Mutta ette tekään ole pystynyt sanoa, miten se miljardi sitten, millä tavalla se miljardi sitten niin otetaan sotesta. No, jos lukee hallituksen sote-uudistussivuilta vaikkapa, niin siellä lukee ensimmäisenä tavoitteena on se, että hillitään kustannusten nousua. Koska sote-kustannukset on yli 20 miljardia, 23 miljardia tänä vuonna,
ja ne nousee väkisinkin joka vuosi miljardilla, koska ihmiset pitää hoitaa. Jokainen euro, mitä tarvitaan ihmisten hoitamiseen, heidän palkkojen maksamiseen, ne täytyy hoitaa. Mutta aina on mahdollisuus hoitaa asioita tehokkaammin, paremmin, ottaa parhaat käytännöt käyttöön. Tämä on mahdollista, sen on oltava. Se oli sote-uudistuksen tavoite, mutta Marinin Rinteen hallitus pisti tämän tavoitteen pois ja teki hallintouudistuksen. Sanna Marin, monessakin tentissä olet todennut, että kokoomus irtisanoo 20 000 hoitajaa, jos se pääsee valtaan. Onko näin? No, tämä viesti on kuultu itse asiassa Li Anderssonin suusta, mutta olen kyllä samaa mieltä siitä, että mikäli kokoomus pääsee tätä leikkauslistaansa toteuttamaan hallitusvastuussa, niin kyllä jälki on erittäin ruma ja se tarkoittaa käytännössä henkilöstön irtisanomisia. Näissä vaaleissa on erittäin selkeät vaihtoehdot. Ei ole suinkaan pelottelua se, että kertoo, mitkä ovat puolueiden erot ja näkemykset. Meidän näkemyksemme on se, että on vastuutonta leikata taloudesta 6 miljardia. Se on erittäin vastuutonta. Se on niin kova summa, että edes Sipilän hallitus ei noissa luvuissa taloutta sopeuttanut, leikannut. Se tulee haittaamaan meidän talouskasvua, hyvää työllisyyden kehitystä, joka tällä kaudella on saatu nostettua 75% huolimatta näistä historiallisista kriiseistä. Nyt meidän pitää panostaa kasvuun, työllisyyteen, me tarvitsemme myös sopeutustoimia, mutta niiden pitää olla oikeudenmukaisia. Tämä 6 miljardin leikkauslista ei tarkoita mitään muuta kuin ihmisten peruspalveluista säästämistä, käytännössä henkilöstöirtisanomisia. Siitä olen samaa mieltä, että hoitajapula on todellinen, mutta tämä kokoomuksen linja, jossa leikataan sotesta miljardi, ja en kyllä usko, että sekään riittää, jos te meinaatte sen 6 miljardia sieltä julkiselta puolelta ottaa, niin se käytännössä tarkoittaa ihmisten potkimista pois. Sanna Marin, palataan ajassa 4 vuotta taaksepäin. Silloin tuolla teidän tuolillanne istui SDP-puheenjohtaja Antti Rinne. Hän teki Sitran avustuksella hallitusohjelman, joka on yhä voimassa. Teidän hallituksenne ohjelma, jossa julkisen talouden pitäisi olla tasapainossa. Tietenkin tässä on sattunut kaikennäköistä matkan varrella ja työllisyystavoite. Mutta se idea oli silloin, että rakennetaan kaikki työllisyyden kasvun varaan ja siihen, että tulee niin sanottuja dynaamisia vaikutuksia, ja pantiin menot heti alkuun. Ja sitten ei tapahtunutkaan sitä vaihtoehtoa 2. Onko nyt SDP-ohjelma, että te yritätte toistaa tämmöistä samanlaista temppua, että luvataan nostaa työllisyysaste 80% ja saada talouskasvun vaihtoon, jotta voidaan jatkaa tätä nykyistä menoa, mutta entäpä jos ei se toteudu? Jälleen kerran ei toteudu. Minusta on erittäin tärkeää itse asiassa katsoa vähän historiaa taaksepäin. Kun Suomi lähti sopeuttamaan ja leikkaamaan finanssikriisin jälkeen, meillä oli 10 vuotta, jolloin me hukkasimme talouskasvua, jolloin me hukkasimme hyvää työllisyyskehitystä. Nyt kyllä puhuttiin tuosta 4 vuoden takaisesta tilanteesta, koska haluaisin joskus, että vastataan siihen kysymykseen, jonka esitän. Arvoisa Timo, minä vastaan. Kuuntele. Joo. 10 vuotta Suomessa hukattiin talouskasvua ja työllisyyden mahdollisuuksia. Joka vuosi Suomi velkaantui, vaikka me leikkasimme. Viimeisen 4 vuoden aikana me olemme nähneet historiallisia kriisejä, mutta koska hallitus on tehnyt aktiivista finanssipolitiikkaa, koska me olemme tulleet yritysten, ihmisten avuksi, esimerkiksi pandemiassa, sodan myötä, energiakriisissä, niin meidän talouskasvumme on ollut vahvaa, työllisyyskehityksemme on ollut vahvaa. Me olemme saavuttaneet 75% työllisyysaste. Jos me katsomme vaikkapa Tilastokeskuksen viime vuoden lukuja, niin ne eivät ole oikeastaan kovinkaan huonot suhteutettuna siihen, että me olemme kohdanneet näitä historiallisia kriisejä. Ja nyt ei pidä toistaa historian virheitä. Eli sitä virhettä, mikä finanssikriisin jälkeen tehtiin, että vaikeassa taloudellisessa tilanteessa leikataan, joka vain hidastaa meidän kasvuamme ja työllisyytemme kehitystä. No yhtä kaikki Antti Rinteen hallituksen ohjelma laadittiin sille utopialle, joka ei toteutunut ja tuli ennakkomenoja. Ja nyt Riikka Purra on sen verran ollut hiljaa. Minä luen nyt vielä kerran toistoksi, joka käytiin edellisten puheenjohtajien kanssa. Velka on nyt 156 miljardia, valtionvelka, BKT-osuus siitä 72%, Pohjoismaissa Ruotsissa 42%, jälkeen on jääty, ja korot 2,6 miljardia tänä vuonna. Timo Ritakallio, osuuspankkiryhmä, varoitti, että ne nousee 5 miljardiin. Samaa mieltä näyttää olevan valtiovarainministeriö. Mutta nyt annankin, en Orpolle, vaan me annan Riikka Purralle. Millä silmällä sinä mahdollisena tulevana pääministerinä katsot, että missä me ollaan eteenpäin ja taaksepäin? Teidän puheenvuoro. Ottamatta mitään kantaa siihen, että miten uskottava kokoomuksen leikkauslista on, niin en voi olla hämmästelemättä tätä Sanna Marinin analyysiä tästä tilanteesta. Te onnittelette itseänne työllisyystilanteesta, väitätte, että on talouskasvua. Kun katsotaan tätä meidän oikeasti tätä tilannetta, meidän talous on taantumassa.
Reaaliansiot ovat laskeneet enemmän kuin 60 vuoteen. Meidän kauppatase on äärimmäisen negatiivinen. Meidän viennin volyymi on vain vuodessa laskenut melkein 20%. Ja sitten tämä kruunu vielä, työllisyys. Tässä maassa pääsee työlliseksi, kun tekee 1 tunnin viikossa töitä. Työtunnit eivät ole lisääntyneet. Tässä maassa lisääntyy erityisesti sellainen osa-aikainen työ, jolla ihmiset eivät tule toimeen. Ihmisiltä on rahat loppu. Kaikki olemme samaa mieltä, että tälle hallituskaudelle on osunut 2 isoa kriisiä, ja me ymmärrämme sen, ja me emme moiti teitä siitä. Mutta sen sijaan se, että te ette suostu näkemään tätä talouden ankeaa tilaa, joka edellyttää tulevilla hallituskausilla merkittäviä toimia, niin en voi ymmärtää, mitä tämä on. Onko tämä jonkinlainen vaalistrategia, tietynlainen taktiikka imeä äänet äärivasemmalta? Oletteko te oikeasti tosissanne tämän analyysin kanssa? Otetaan tähän väliin vielä Annika Saarikko. Onko demareilla jotenkin erilaiset valtion varoja laskevat ihmiset, kun yleisesti ottaen niin kun kaikki katsovat, että tämä sopeutus pitäisi olla tällä tasolla? Vai onko kyseessä äänestäjien houkuttelu? No ilmeisesti on hiukan erilainen tapa arvioida valtiontalouden tilannetta. Me ollaan viimeksi tänään käyty yhdessä läpi valtiovarainministeriön johdolla todellakin ensi vaalikauden tilannekuvaa, ja se on, ystävät hyvät, sellainen, että meillä on joka vuosi yli 10 miljardia odotettavissa velkaa, ja pitkälti siksi, että meidän korot on nousussa ja inflaatio on nostanut myös valtion menoja, jotka on sidottu indekseihin eli hintojen nousuun. Ja tämä on tilannekuva, jonka seuraava hallitus kohtaa, ja sitä ei voi jättää huomiotta. Samalla mä haluan huomauttaa, että kun tässä selvästi jotenkin niin kuin maalataan sellainen asetelma, että täällä on vain 2 vaihtoehtoa, että on joko talouden niin kuin oikeistolinja, joka leikkaa sosiaali- ja terveyspalveluja myöten, jota muuten ei valtiovarainministeriön virkakuntakaan suosita, enkä itsekään pidä viisaana. Ja sitten on ikään kuin maailma, jossa ei, että luotetaan vain, että kasvu korjaa kaiken ja veronkorotuksilla hoidetaan loput päälle. Tämä oli se sama linja. Nämä 2 yhdistettynä oli yhtä kuin Kataisen hallitus, jolloin syntyi ilman yhtään sotaa, ilman yhtään pandemiaa 30 miljardia velkaa Suomelle, ja myös sen korkoja me maksamme tulevalla hallituskaudella. En väitä, ettäkö historia olisi kenenkään osalta täydellinen, mutta minusta on reilua myöskin muistuttaa, kun täällä haluttiin palata 10 vuoden takaisiin muistoihin, niin minkälainen valta Suomessa silloin oli. Kyllä. Ja silloin lopputulos oli tämän kaltainen, josta syntyi lähinnä Suomelle velkaa. Minäkin palautan mieleen vuoden 2007 vaalit, hyvää katsojat ja sekä kotona että täällä. 2007 vaaleissa oli semmoinenkin homma, kun puhuttiin jakovarasta, että sitä rahaa tuntui, että oli kyljet kypeinä, ja siitä alkoi kehitys. Mutta Sanna Marin, saat seuraavan puheenvuoron, mutta otetaan tähän Petteri Orpo, koska Marin näytät jäävän ihan yksin tähän, mutta saat kohta ensin Orpo ja sitten Sanna Marin. Joo. Ensin Annikalle voisin vain todeta sen, että hyvä, että nyt 4 vuoden jälkeen olet tullut tälle vastuulliselle talouspolitiikan linjalle. Petteri, tämä on erinomainen asia. Tämä täällä. Käydäänkö uudestaan tammikuun tentti läpi? Mitä kaikkia olette kannattaneet? Sanna, kun se nyt on vaan niin, että luvut ne ei ole vasemmistolaisia, ne ei ole oikeistolaisia, ne on faktoja. Ja vaikka kuinka käännät, niin ne näyttää aivan karmealta. Me kuultiin täällä äsken lukuja siitä, että meillä on 157 miljardia velkaa. Mutta eikä se mitään. Jos jätettäisiin tämä historiassa pyöriminen pois, niin katsotaan eteenpäin. 10 miljardia joka vuosi. Sitä menoa lainan korot. 5-6 miljardia muutaman vuoden päästä, joka on enemmän kuin kaikki rahat, mitä me käytetään maanpuolustukseen. Valtavia summia. Meidän on pakko kääntää tämä suunta, ja se ei riitä, että vaan moittii kokoomusta, että kokoomus sitä, kokoomus tätä, vaan pitää olla omia näkemyksiä siitä, miten talous tasapainotetaan, mistä säästetään, mitä parannetaan ja miten saadaan oikeasti talouden kasvua ja työllisyyttä aikaan. Tätä en ole kuullut, ja minun mielestäni sosiaalidemokraattien talousohjelma on siksi bluffi. Ja Sanna Marinin vuoro on nyt, ja mä lisään vielä yhden, joka mieleeni tuli, että jos noi velanhoitokulut nousee tuonne 5-6 miljardiin, niin sinne käsittääkseni menee saman verran rahaa kuin on suomalaisen ansioverotuksen tuotto vuodessa. Suurin piirtein. Tähän alkuun haluan sanoa, että Annika, olet aivan oikeassa. Olet aivan oikeassa. Kataisen kaudella tehtiin virheitä. Me teimme silloin virheen, että me leikkasimme ja me myös kiristimme veroja.
SDP:hän esittää nyt aggressiivisen verosuunnittelun, Kyllä te esitätte veronkiertoon, veronkiristyksiäkin. näiden porsaanreikien tilkitsemistä, emme mitään ansiotuloverokorotuksia tai tavallisten ihmisten verojen korotuksia. Sitä Sinne emme se me johtaa. aja. Mutta Kataisen kaudella tehtiin virheitä. Ja nyt meidän pitää tunnistaa ja tunnustaa nämä virheet ja välttää sellainen politiikka tulevaisuudessa, koska vaikka leikattiin, vaikka korotettiin veroja, Suomi velkaantui ennätysvauhtia. Ja jos me valitsemme tämän saman linjan nyt, niin lopputulos ei ole laisinkaan erilainen. Suomi tulee velkaantumaan, meidän talouskasvumme tulee mataamaan, meidän työllisyytemme ei kehity. Samalla me leikkaamme sieltä sotesta, ihmisten peruspalveluista, jolloin ihmisten hyvinvointi heikkenee. Ja tämän seurauksena meille tulee paljon enemmän korjausvelkaa tulevaisuudessa niin ihmisten hyvinvoinnista kuin vaikkapa sieltä teistön kunnosta kuin mitä meillä tällä hetkellä on. Eli valitaan nyt viisaammin kuin mitä me valitsimme finanssikriisin jälkeen. Valitaan toinen tie, valitaan kasvun, työllisyyden tie, pidetään ihmisten hyvinvoinnista huolta, panostetaan osaamiseen, koulutukseen, siihen, että Suomi on maailman paras maa. Täällä tehdään maailman parhaita tuotteita maailman markkinoille. Tässä Kuuliko joku epävakaassa jonkun ajassa on aika konkreettisen vaikea ehdotuksen, tietää, miten miten talous saadaan tilanne menee. kasvuun? No niin, otetaan siihen Saarikko ja sitten Purra ja Orpo vielä tästä aiheesta. Niin mä haluan tarttua näihin veronkorotuksiin, joita nyt tässä, mun mielestä tähän aletaan tarvita tähän verokeskusteluun tällaista Suomi-Marin Suomi-sanakirjaa. Et kun puhut, Sanna hyvä, esimerkiksi mitä on tulopohjan vahvistaminen, niin tiedättekö, että tulopohjan vahvistaminen on yhtä kuin veronkorotukset. Sitä ne pääsääntöisesti ovat. Sitten te toteatte, että no ei, että vain haittaveroja korotetaan. Tiedättekö, jos siitä ottaa 500 miljardia, niin silloin se on varmaankin viesti bensaveron nostamisesta. Ja sitten jos ajatellaan, että kuulosteli eilen illalla aika tarkkaan, mainitsit Sanna monta kertaa, että tarvitaan lisää resursseja. Mitä on resurssit? Ne on euroja. Ja mistä euroja saa? Niitä saa velaksi, ellei tässä maassa työllisyys nouse ja yrittäjyys vahvistu. Riikka Purra. Saanko vastata Juuri tähän tätä samaa olisin verokysymykseen? ollut kuvaamassa, että eilisessä Ylen tentissä Sanna Marin käytti kyllä niin paljon jo tulevaisuuden resursseja ja otti lisävelkaa, että edes semmoinen Tanskan mallin mukainen ansiotuloverotuksen ja ruoan alvin ja muun korotus ei siihen kyllä riitä. Että se on vaan jotain semmoista matematiikkaa, jonka tuloksena tulee jotakin, mistä me emme mitään ymmärrä. Tämä yhtälö ei ole mahdollista. Tämä kokonaisuus ei ole tällaisenaan mahdollinen. Veronkorotusten tie, se on tässä maassa käyty loppuun. Meillä on taloudessa sellaisia näivettyneitä kohtia. Meillä ei työ kannusta tässä maassa, ei paremmin pienituloista, mutta ei vähän keskituloisempaakaan. Kaupungeissa yrittäjien on vaikea saada työntekijöitä, vaikka niitä olisikin, koska se ei kannata. Jos tähän laitetaan lisää veronkorotuksia samaan aikaan, kun kaikki muukin maksaa, arjen kustannukset, asuminen, liikkuminen, ruoka, mitä tästä maasta jää jäljelle? Tähän ostovoimaan mennään kohta myöskin, niin Petteri Orpo ja Sanna Marin saa sitten vielä puolustautua, otetaan sitten tähän vielä uusi kysymys. Sen verran voisi laajentaa vielä keskustelua, että hyvin luettelit kaikkea, mikä on huonosti, Riikka, mutta kyllä mielestäni tästä keskustelusta kokonaisuudessaan puuttuu myöskin perussuomalaisten talouspolitiikan linja ja vaihtoehdot, ja miten saadaan talouskasvua aikaan. Mutta se talouskasvu ja se työllisyys, niin se on kaikki kaikessa. Kokoomus lähtee siitä, että seuraavalla vaalikaudella Suomeen syntyy 100 000 uutta työpaikkaa suomalaisiin yrityksiin. Meillä on esitetty keinoja, mistä me saadaan talouden kasvua, miten me saadaan yritykset investoimaan, palkkaamaan ihmisiä, koska ei ole mitään muuta tietä. Tämä resurssien lisääminen velaksi on tuhon tie. Ja kuka kärsii viime kädessä eniten? Siitä kärsii pienempituloiset, heikommassa asemassa olevat ihmiset, jos meidän talous ei ole kunnossa. Tämä on ihan fakta, mikä on meillä jokaisella edessä. Aivan jokaisella ensi kaudella ei ole enää varaa vastaavanlaiseen rahan käyttämiseen kuin tällä kaudella. Se on fakta. Sanna Marin, te olette tämän pääministeritentin suuri yksinäinen. Kaikki kolme ovat muuta täysin eri linjoilla teidän kanssa. Mutta sitten mennään tähän, että kun on seurannut tätä vaalikeskustelua ja ylipäätään talouspoliittista keskustelua, olet hiukan vältellyt sitä. STP:n puheenvuorot on käyttänyt lähinnä varapuheenjohtaja Matias Mäkynen. Hän on sitä sosiaalidemokraattien nimissä esittänyt muun muassa 4-päiväiseen työviikkoon kokeilua, mahdollista varmaan siirtymistäkin. Niin
tässäkö ollaan sitten SDPn talouspolitiikan vaihtoehdoissa, työllisyyden lisäämisessä? Menen mielelläni tuohon työaikakokeiluun myös, mutta jos saa vastata tähän verosyytökseen, joka tuolta Annikan suunnalta tuli. Ja kyllä, tästä nähdään, että puolueissa todella on eroja. Nyt tämä jakolinja tässä selkeästi tulee esille. Jos kokoomus voittaa vaalit, jos perussuomalaiset voittavat vaalit, niin me saamme tätä kylmää oikeistolaista politiikkaa, jossa leikataan hyvinvointipalveluista, todennäköisesti myös koulutuksesta. Tämä on selkeä linja, mitä oikeisto esittää. Meidän vaihtoehtomme on eri. Se nojaa kasvuun, työllisyyteen, siihen, että me pidämme tässä ajassa ihmisten osaamisesta, palveluista huolta, ihmisten arjen turvallisuudesta huolta. Tämä on mahdollista vain, jos sosiaalidemokraatit voittavat vaalit. Selkeä ero puolueiden välillä. Ja vastaan mielelläni, Annika, sinulle tähän verotukseen. Ei. SDP ei esitä tuloverojen kiristyksiä. Me emme ole missään vaiheessa esittäneet tuloverojen kiristyksiä. Me emme halua koskea pieni- ja keskituloisten ihmisten verotukseen. Me haluamme päinvastoin parantaa ihmisten ostovoimaa. Mutta me halutaan puuttua aggressiiviseen verosuunnitteluun ja veronkiertoon. Ja olen esittänyt konkreettisia esityksiä. Arvonnousuvero, joka voitaisiin säätää. Tällä kaudella sitä jo valmisteltiin. Me olemme esittäneet veroa institutionaalisille sijoittajille niin, että isot institutionaaliset sijoittajat eivät saisi verottaa näitä sijoitustuottojensa, varsin oikeudenmukaista. Ja kolmantena keinona me olemme esittäneet sitä, että näiden listaamattomien yhtiöiden osinkoverotuksen ongelmiin puututaan. Tästä monet taloustieteilijätkin ovat samaa mieltä. Niin on kumma, että näiden isojen omistusten, näitä pitää suojella, mutta sitten kaikkein köyhimmiltä pitää leikata sosiaaliturvasta, pitää leikata sote-palveluista, että ei voida ottaa sieltä, missä on varaa, ja pitää ottaa sieltä, mistä ei ole varaa ottaa. Paljonko sieltä, Sanna Marin, tulee sitä rahaa? Käydäänpäs nyt tämä, että jos meillä on korkoihin menee 5 miljardia ja otetaan 10 miljardia velkaa per vuosi, niin paljonko noilla sinun uudistuksilla tulee rahaa valtion kassaan, jolla tätä maailmaa hoidetaan eteenpäin? Kiinnostaa ihan toimittajakin. Ensinnäkin on todettava se, että kun kyse on tulojen vahvistamisesta, tulopohjan vahvistamisesta, niin silloin me puhumme siitä, että joka vuosi valtion kassaan tulee enemmän rahaa. Eli nämä eivät ole mitään kertaluonteisia tulonlähteitä valtiolle, vaan pysyviä tulolisäyksiä. Ja kyllä, näillä keinoilla, esimerkiksi näillä 3 voitaisiin kerätä satoja miljoonia lisää rahoitusta valtiolle, sitä kautta pitää huolta osaamisesta, sitä kautta pitää huolta koulutuksesta ja sosiaali- ja terveyspalveluista. Mutta me emme tule pärjäämään ilman vahvaa talouskasvua ja työllisyyden kehitystä. Ja senkin vuoksi olisi todella lyhytnäköistä nyt lähteä murentamaan sitä pohjaa, josta talous sitten kasvaa. Silloin, kun on taloudellisesti vaikeat ajat, niin kuin me näemme, Riikka tässä totesi, Suomen talous on toista neljännestä peräkkäin nyt laskenut, eli me olemme teknisessä taantumassa. Tällaisena aikana ei ole järkeä leikata, koska silloin me vain pahennamme tuota talouden syöksykierrettä. Nyt meidän pitäisi hakea hyvin erilaisia ratkaisuja, vahvistaa kasvua, vahvistaa työllisyyden kehitystä, eikä leikata näistä. Mennään eteenpäin, mutta kysyin, Saarikko väläytti tuossa, että bensavero nousee, niin nouseeko? Emme me ole esittäneet bensaveron kiristyksiä, mutta me olemme kyllä esittäneet sitä, että näistä haitallista yritystuista, jotka nyt siis ohjautuvat fossiilikäyttöön, niin niistä pitäisi luopua ja siirtää toimintaa kestävämmäksi. Onkohan sillä vaikutuksensa työpaikkoihin ja työllisyyteen? No niin, Sillä on vaikutusta tulevaisuuden työpaikkoihin, jos me emme uudista meidän teollisuuttamme ja meidän elinkeinoamme ympäristöllisesti ja ilmastollisesti kestäväksi. Jos me tuemme fossiilitaloutta, niin samalla me kyllä liputamme suomalaisen teollisuuden ulos täältä. Tähän on pakko saada vastata. Meidän oleelliset vientiteollisuuden sektorit, valitettavasti, niissä on metsäteollisuutta, terästeollisuutta. Se ei kaikki tule vielä toimimaan fossiilivapaasti. Meillä ei ole vielä fossiilivapaata terästä, me emme voi skaalata vetytuotantoa. Meillä on hyvin paljon vielä meidän oma hyvinvointi tässä järjestelmässä kiinni perinteisessä teollisuudessa. Se ei tarkoita sitä, etteikö Suomi olisi menossa fossiilitaloudesta eteenpäin, mutta se täytyy tehdä teknologisesti ja taloudellisesti järkevästi, etenkin tällaisessa julkisen talouden tilassa, jossa ylimääräistä rahaa ei ole meillä muilla. Teillä on, meillä muilla ei ole. Mutta kiitoksia. Me viihellään pelin poikki, kun meillä on vähän aikaa, niin pannapa pikkusen kiilaa tuohon Orpon ja Purran näiden R-sukunimisten ihmisten väliin. Nimittäin Orpon kokoomus ajaa työttömyysturvan leikkausta ja porrastusta 200 vuorokauteen. Mutta jos te meinaatte yhteistä hallitusta tehdä porvaripuolella, niin käykö tämä työttömyysturvan leikkaus perussuomalaisille?
Olen sanonut, että ansiosidonnaisen porrastaminen, eli niin, että etuustaso on alussa korkeampi ja laskee sitten, se on meille sopiva vaihtoehto. Sillä todennäköisesti ja toivottavasti pystytään tätä pientä kannustinloukkua, joka siinä on, niin parsimaan kokoon. Lyhentäminen ei käy. Sen sijaan ylipäätänsä vero- ja sosiaalipolitiikka, sen tekeminen sillä tavalla, että tässä maassa työnteko olisi kannustavampaa, erityisesti niin, että palkansaajan ostovoima paranisi. Ei sitä kautta, että me haluaisimme leikata pienituloisten etuuksia tai ylipäätänsä suomalaisilta, vaan me kannatamme tähän talouspolitiikkaan sellaista tervettä sinivalkoista ajattelua, että meidän pitää ensimmäisenä säästää Käykö niistä se työttömyysturvan leikkaus kohteista. 200, ansiosidonnaisen työttömyysturvan lyhentäminen? Emme ole esittäneet sen leikkaamista, käykö se? vaan porrastamista. Mutta käykö se? Olen sanonut, että meille käy porrastaminen. Mutta käykö teille se leikkaaminen 200? Jos minä sanon, että meille käy porrastaminen, ei lyhentäminen, ei etuuden leikkaaminen, Okei, no nyt se niin tuli, miten siellä te voitte lyhentäminen sen ei käy. ymmärtää? Asia selvä. Miten Orpo sanot nyt, kun persuille ei käy tuo? Onko tämä kynnyskysymys teille? Meillä on kynnyskysymys se, että me saadaan Suomen talous kasvuun, työtä ihmisille. Ja meidän suuri ongelmamme on tällä hetkellä se, että meillä ei ole riittävästi työntekijöitä työpaikoille. Joka puolella Suomea kerrotaan, on se sitten konepaja tai terveyskeskus, että ei saa työväkeä. Jos yritykset saisivat tarvitsevansa työvoiman, niin meidän talous kasvaisi välittömästi. Siksi meidän on pakko tehdä uudistuksia, millä me saadaan suuri joukko työttömiä, jota on yli 300 000 Suomessa, laajatyöttömyys, ja ne yli 100 000 työpaikkaa kohtaamaan. Ja siksi meidän täytyy tehdä näitä uudistuksia, kuten tämä työttömyysturvan lyhentäminen ja porrastaminen, jolla on kaikkien tutkijoiden mukaan erittäin suuri työllistävä vaikutus. Koska suomalainen hyvinvointi, kun se voi perustua vain työntekoon ja vain yrittämiseen, ja siksi me halutaan, että jokainen työikäinen ja työkykyinen ihminen on töissä. Mutta teille porrastaminen on liian pieni toimi, te haluatte nimenomaan lyhentää sen tähän 200. Kyllä, lyhentää ja porrastaa. Okei. Ja mitä tulee talouskasvuun, tämän vielä sanon. Kun SDP-puheenjohtaja sanoi, että pitää tehdä tässä ajassa toimia, jolla saadaan talouskasvua, niin teillä on 2 miljardin veronkorotusohjelma, jotka osuu yrittäjyyteen, yrittäjiin, investointeihin ja varmasti se valuu teille, eli veronmaksajille. Niin seko on nyt se keino, millä me saadaan Suomen talous tässä kasvuun. Minä en ole edelleenkään kuullut, Nyt en ainuttakaan keinoa SDP:ltä, millä talous kasvaa. Annika Saarikko ja sitten Sanna Marin. Niin periaatteen pitää olla se, että tämä maa, jonka taloustilanne on huono, että täällä työllisyys nousisi entisestään. Ja niin kuin Sanna totesi aikaisemmin, niin tässä hallituskaudella on onnistuttu. Kiitos suomalaisten yritysten. Ja varmasti on tehty myös sellaisia työllisyyspoliittisia toimia sekä Sipilän hallituskaudella että tällä hallituskaudella, jotka on ollut vaikuttamassa yrittäjien rohkeuteen työllistää. Meidän kaikkein suurin ongelma tässä maassa tällä hetkellä talouskasvun esteenä, johon tässä viitattiin, on työvoimapula. Se koskee sote-sektoria, se koskee yksityissektoria ja sen takia kaikki keinot pitää olla käytössä. Kyllä, myös tämä kysymänne työttömyysturvan muutokset. Sen lisäksi olen esittänyt eläkeikäisille työssä jatkaville veronkevennystä ikään kuin täsmätoimana työvoimapulaan. Kyllä, tarvitaan väkeä myös ulkomailta. Ja sitten haluan lopuksi muistuttaa, tässä puhutaan siitä, että meillä on velvollisuus tehdä työtä enemmän tai isänmaan eteen. Mutta kyllä työn pitää olla myös oikeus. Liian vähän näissä vaaleissa on puhuttu esimerkiksi mielenterveyskuntoutujista, joilla pitää olla oikeus päästä työn syrjään kiinni. Sekin vahvistaa meidän työllisyyttä. Mennään eteenpäin. Riikka Purra, mä tuossa totesin, että Sanna Marin on ollut tämän tentin suuri yksinäinen tähän saakka. Nyt me menemme tähän työperäiseen maahanmuuttoon ja tiedän jo etukäteen, että Riikka Purra on tässä jaksossa suuri yksinäinen. Työvoiman kohtaantamisesta puhui Orpo äsken. Saarikko viittasi, että ulkomailta tarvitaan työvoimaa. Hyvin laaja konsensus on siitä, että ilman työperäistä maahanmuuttoa Suomi ei selviä, mutta perussuomalaisille se ei sitten käy. No mikä ettei. Otetaan vielä. Nöyryttäkö tämän vaatimuksen edessä? Hauskoja kysymyksiä. Mikäli me saataisiin sellaista työperäistä maahanmuuttoa, koulutettuja ihmisiä, jotka tulevat tekemään tänne töitä, saavat sitä palkkaa, tulevat tällä palkalla toimeen, maksavat veroja, integroituvat yhteiskuntaan, hyvänen aika, tervetuloa.
tätähän kaikki aina kertovat, että tällaista maahanmuuttoa kannatetaan. Mutta valitettavasti kun me katsotaan tilastoja, niin Suomeen tulee varsin vähän tällaista maahanmuuttoa. Ja myös muihin maihin, koska tästä kilpaillaan tietysti hyvin paljon. Suomessa on aika maltillinen palkkataso ja hyvin korkea verotus, niin on ihan ymmärrettävää, että tällaiset kosmopoliitit ei välttämättä valitse tätä maata, vaikka meillä tietenkin etujakin on. Mutta sen sijaan me emme kannata Euroopan unionin ulkopuolelta, pääasiassa kehittyvistä maista, saapuvaa matalapalkkamaahanmuuttoa, koska se ei ole julkisen talouden kannalta positiivista. Ja tämä ajatus, että me olemme suuri yksinäinen, kun me tuomme näitä talouden lukuja, me kerromme näiden ihmisten ansiotulojen kehityksen, tulonsiirtoriippuvuuden, työllisyysasteen kehityksen, siis kaikki virallisiin tilastoihin perustuen, niin minä en voi sille mitään, jos me olemme suuri yksinäinen. No katsotaanpa, mitä muut esimerkiksi ovat mieltä siitä teidän luvuistanne tässä. viralliset tilastot, kuten sanoin. Viralliset tilastot. Tähän edelliseen, kun puheenvuoro jäi tilastoahan vahingossa tulkitaan. siitä välistä, annoitte se jo, mutta sitten siirrytty eteenpäin, niin totean tässä nyt hyvin yksikantaan. SDP ei halua leikata ansiosidonnaista. Me emme halua heikentää työttömiä asemaa laisinkaan. Me näemme, että meidän pitää parantaa työllisyydenhoidon palveluita, meidän pitää nostaa ne aidosti pohjoismaiselle tasolle. Tällä hallituskaudella sitä on tehty ja tulokset puhuu puolestaan. Me ollaan saavutettu 75% työllisyysaste, nyt meidän pitää nostaa se 80% määrätietoisilla toimilla. Mutta mitä tulee tähän työperäiseen maahanmuuttoon, niin Riikka, se ei ole niin, että voi jos kun me saataisiin ja voi että kun sit saataisiin näitä korkeita osaajia, meidän on saatava tänne korkeita osaajia, meidän on saatava vaikka tänne myös verotukselle. matalapalkkaisempiin töihin osaajia. Me emme yksinkertaisesti tule selviämään siitä palveluvelvoitteesta ja lupauksesta meidän vanhemmalle väestölle, jos me emme saa tänne ihmisiä töihin ja opiskelemaan. Joten SDP sanoo, tervetuloa, me olemme avoin yhteiskunta, me haluamme, että tänne tullaan, me haluamme, että tänne tullaan opiskelemaan, me haluamme, että tänne tullaan tekemään töitä ja myös teidän perheenne ovat tervetulleita. Me olemme avoin eurooppalainen valtio ja me toivotamme ihmiset tänne tervetulleiksi. Etla on laskenut, että 43 000 pitäisi tulla vuodessa. Työntekijä Petteri Orpo, miksi ihmeessä tänne joku tulisi? Onko tämä ihan hatusta vedetty luku? Semmoista toiveajattelua, että ulkomailta tulee ryntäys ja hoitaa. Eikös tänään vai eilenkö me taas luettiin uutinen, että Suomi on jälleen kerran maailman onnellisin maa, ja täällä asuu onnellisimmat ihmiset. Että varmaan siksi, ei vaikkaan. Itse asiassa kokoomus itsessään ei tarvitse työperäistä maahanmuuttoa, mutta Suomi tarvitsee. Suomalaiset yritykset ei pärjää ilman työperäistä maahanmuuttoa, koska kotimaasta ei riitä työväkeä ja meidän ikäluokka pienenee, väki eläköityy. Suomalainen palvelusektori tarvitsee työperäistä maahanmuuttoa. Me emme yksinkertaisesti pärjää. Ja jos Riikka, sinä kun niitä lukuja tutkit, niin mitä ihmeessä sinä ratkaiset sen, että jos ei kerran me aloitetaan määrätietoista työtä, että me saadaan Suomeen työntekijöitä esimerkiksi hoiva-alalle, niin kuka jätetään hoitamatta? Miten tämä asia ratkaistaan? Tehdäänkö niin kuin Japanissa, jossa ihmiset on 80-vuotiaaksi asti töissä ja robotit hoitaa vanhuksia? Sinulla on pakko olla joku vastaus tähän, eikä vaan sanoa, että ei käy, ei saa tulla. Ja tehdään sekin vielä selväksi. En minä halua myöskään sitä, että Suomeen tulisi väkeä vaan elämään meidän sosiaaliturvalla, vaan sama periaate kuin muutenkin on kokoomuksen politiikassa, että Suomessa työikäinen ja työkykyinen ihminen on töissä. Petteri Orpo, vaaditteko te perussuomalaisia nöyrtymään tässä työperäisessä maahanmuuttokysymyksessä, kuten te olette vaatineet SDP:tä nöyrtymään näissä leikkauksissa? Eiköhän se ole sillä tavalla, että tässä on nyt hyvä kertoa se heille. Eikö se ole sillä tavalla, että yhteistyöllä Suomea rakennetaan jatkossakin ja vaalien jälkeen kenelläkään tuskin on yli puolta kansanedustajapaikoista, niin jokainen joutuu joustamaan. Eikö tämä olisi niin kuin fiksumpi ja järkevämpi, inhimillisempi lähtökohta? Eli tässä ei nyt tarvita nöyrtymistä. Ja Purra, siellä sanoo nyt joku keino sitten Orpolle, sen jälkeen Annika Saarikko vielä työperäistä maan. Sano nyt 3. 3 keinoa. Joo, mutta ei mitään siis hirveän pitkää esitelmää. Ihan niin kuin ranskalaiset viivat. Kiitos. Niin, eikä pitkiä kysymyksiä, niin jää enemmän vastausaikaa. Eilisessä paneelissa, jossa käsiteltiin tätä sote-alaa, niin toin siellä esille hoitajajärjestön näkökulman siitä, että tämä teidän automaattinen, jossa työperäistä maahanmuuttoa tuodaan hoitoalalle, on itse asiassa sitä heikentävä asia, sillä nämä kielitaidottomat hoitajat ovat lisäkuorma ja edelleen ajavat hoitajia pois alalta. Tämäkin pitäisi tehdä viisaasti. Heillä pitäisi olla riittävät
riittävä kielitaito, kun Tämä he ei pidä tulevat paikkaansa. maahan. Nämä ovat ihan valheellisia väittämiä. Minä olen puhunut hoitajien järjestöjen Tämä on kanssa ja he superin tukevat sitä, sosiaali- ja että tänne tulee lisää väkeä muualta tekemään hoiva-alan töitä. Tämä on Tämä on ihan pelkkää populismia. En tiedä, kenen hoitajan kanssa olet puhunut, mutta minä olen puhunut näiden Saisinko järjestöjen vastata kanssa. tähän? Ja heidän näkemyksensä on täysin. Petteri Orpo, miltä tuntuu olla Tähän siinä välissä? tarvitaan En Saarikkoa saanut varmaan vastata tasapainottavaksi voimaksi tähän väliin, eli Annika En Saarikko. saanut käyttää puheenvuoroa. Joo, sano, oli puhe ranskalaista liivosta, mutta tämä meni nyt vähän, Niin. taisit yhden ehkä sanoa. Kiitos. Mielelläni käytän puheenvuoroa ja koitan olla tasapainottava voima, koska on ihan totta, että kaikkein tärkeintä tämän työllisyyden kannalta tietysti on pystyä esimerkiksi varmistamaan, että Suomessa jo olemassa olevat ulkomailta tulleet ihmiset päätyisivät työhön. Ja kiinnitän meidän kaikkien huomioon siihen, että tänne on tullut viimeisen vuoden aikana, siis pelkästään aikuisväestöä Ukrainasta, liki 30 000. Ja on aika iso asia, mitä heille seuraavan vaalikauden aikana heidän elämässään tapahtuu. Heidän lapsilleen, heidän läheisilleen Ukrainassa, jäävätkö he tänne ja miten he tänne kotoutuvat. Mutta sitten esimerkiksi suomalainen maaseutu on tiennyt vaikka kuinka ja kauan, ettei siellä pärjätä kausityövoimassa, jota ilmeisesti myös perussuomalaiset nykyään vastustatte. Ei vastusta. Että siellä ei Hyvin pärjätä tiedät. ilman ulkomailta tulevaa työvoimaa. Sitten mä ajattelen vaikka sitä niin kuin rikkautta, mitä nuoret ihmiset meidän korkeakouluissa saa opiskelijoista, jotka tulevat ulkomailta. Nykyään vastustatte sitäkin. Minun mielestäni valitettavasti niin kuin Suomen väestöpoliittinen tilanne romahtaneen syntyvyyden ja iäkkäiden ihmisten näkökulmasta, jotka me olemme luvanneet hoitaa hyvin, on sellainen, että tämä ei enää ole mielipidekysymys, vaan kyllä meidän pitää olla avoin yhteiskunta ja se lähtee siitä, että me vastaamme myös kotouttamisesta hyvin. Ja esimerkiksi oma ehdotukseni on, että nykyinen maahanmuuttovirasto kannattaa miettiä aika lailla uusiksi eri tehtävät, jossa tutkitaan maahantulon esteitä, niitä, ketkä tänne eivät kuulu, eivätkä saa jäädä, ja sitten kokonaan erillinen polku näille, joita me todella tässä maassa tarvitsemme. Riikka Purralle puheenvuorota ennen Annika Saarikko. Hesarista muistaakseni luin, että tänne on parin kuukauden kuluessa tullut vain 3 ukrainalaista perhettä, kun ne joutuu vastaanottokotiin ja Viroon jäävät mieluummin. Unohdin mainita, että kissakin oli tullut Helsingin Sanomien jutun mukaan, mutta ilmeisesti Ukrainasta ei tulla enää tänne. Mutta täällä on silti jo paljon Kyllä, väkeä. mutta Riikka Purra. Tämä, mitä Sanna Marin sanoi populismiksi, niin on superhoitajajärjestön virallinen asiantuntijalausunto talousarvioesitykseenne, joka on annettu eduskunnassa. Siitä voin vielä tarkemmat tiedot teille tuoda. Kun puhutaan eri alojen osaajapulasta, niin yksi, mistä hirvittävän usein ei puhuta, on meidän tällä hetkellä huonosti toimiva ammatillinen koulutus. Tässä keskustelussa monesti saa sellaisen kuvan, että kun suomalaiset halutaan yhä enemmän korkeakouluihin ja sitten ammatilliset osaajat tuodaankin sitten Euroopan ulkopuolelta. Meillä on aika paljon tekemistä tässä meidän omassa ammatillisessa koulutuksessa, että me saadaan meidän omille nuorille koulutus, semmoinen osaaminen, että he kelpaavat myös yrityksiin. Tällä hetkellä ammattikouluista valmistuu paljon nuoria, joilla ei kuitenkaan ole työuraa, joiden osaaminen ei riitä. Tämä on hirvittävää kansantaloudellista tyhjäkäyntiä, inhimillisiä tragedioita. Ja samaan aikaan nämä 100 000 ihmiset, joilla ei ole työpaikkaa tässä maassa, syystä tai toisesta. Totta kai meidän pitää ensin hoitaa näitä asioita. Ja myös kannatan tätä Annikan esiin nostamaa eläkeläisten kannustinta. Joo, no niin, asia selvä. Vedetään tämän poikki ja mennään nyt pikkusen niin kuin vaihdamme rajaa. Muistutan, että tämä on pääministeritentti ja meillä on tämä nykyinen pääministeri Sanna Marin, joka on profiloitunut tässä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa joka tapauksessa huomattavasti enemmän kuin edeltäjänsä Juha Sipilä tai Antti Rinne. Mutta viimeinen kohu käytiin tästä profiloitumisesta teidän Ukrainan matkanne yhteydessä ja otitte siellä itse Hornetit esille vastatessanne toimittajan kysymykseen, mutta kysymys kuuluu, oliko näistä Horneteista puhuttu ennen tätä tiedotustilaisuutta jonkun ukrainalaisen tahon kanssa ja kysymys B, onko Ukraina palannut vielä tämän teidän matkanne jälkeen näihin lupaukseksi käsitettyihin Hornet-puheisiin? No ensinnäkin todettakoon se, että kyllä tällä kaudella ulko- ja turvallisuuspolitiikka on ollut aivan erilaisessa roolissa kuin aikaisemmilla kausilla. Me olemme kohdanneet globaalin pandemian, eurooppalaisen sodan, Suomi on hakenut puolustusliitto Naton jäseneksi. Kyllä pääministerikin on näitä kysymyksiä hoitanut ja sitten olen tämä ollut Hornet. näissä kysymyksissä Sitten tämä Hornet-kysymys. Siinä oli 2 täsmäkysymystä. Tuliko tämä Hornet-kysymys esille ennen sitä tiedotustilaisuutta teidän ukrainalaisten isäntienne kanssa? Ja kysymys 2, onko Ukrainasta palattu tämän asian suhteen teidän
niin kuin oltu yhteydessä siihen, että miten tämä homma etenee? Kyllä, totta kai olen keskustellut presidentti Zelenskin kanssa. Ennen sitä infoa. Jos saan toimittaja vastata. Joo, kyllä. Ohjailen Kiitoksia. teitä tähän vaan, että haluan kuulla tämän vastauksen. No, saat kuulla, kuuntele. Kyllä, totta kai olen puhunut presidentti Zelenskin kanssa siitä aseavusta, mitä Ukraina tarvitsee. Siellä tarvitaan monenlaista aseapua. Tarvitaan taistelupanssarivaunuja, tarvitaan ilmatorjuntaa, tarvitaan hävittäjiä. Ja omalta osaltani olen myös tuonut esille sen, että meillä on Suomessa poistuvaa kalustoa ja mekin voimme keskustella sen jatkokäytöstä, mitä lupauksia ei suinkaan ole annettu. Mutta olen kertonut sen, että meillä on tällainen tilanne, me olemme hankkimassa uusia hävittäjiä, me tiedämme näiden aikataulun ja tämä on keskustelu, jota Suomen sisällä voidaan käydä. Olen myös samassa yhteydessä totta kai todennut sen, että minä en näistä yksin päätä tai linjaa, vaan se vaatii tietenkin laaja yksituumaisuuden niin tasavallan presidenttiin kuin valtioneuvoston päässä, ja me tulemme näistä kysymyksistä keskustelemaan. Para-aikaa me kokoamme 14 aseapupakettia Ukrainalle, ja minun mielestäni meidän pitää myös keskustella ilmatorjunnasta, puolustuksesta, myös hävittäjistä. Jos täällä kuvitellaan, että Ukraina on saanut riittävästi apua, niin luullaan väärin. Ukraina tarvitsee enemmän apua, se tarvitsee enemmän tukea, ja meidän pitää auttaa vastata nyt siihen kaikilla niillä kysymykseen? tavoilla, Lupasit millä me voimme. vastata siihen kysymykseen, onko ukrainalaiset tahot palanneet teidän vierailunne jälkeen tähän niin sanottuun Hornet-lupaukseen? Onko teihin oltu yhteydessä tai Suomen ulkopoliittiseen johtoon, turvallisuuspoliittiseen johtoon tai teihin Ukrainasta teidän vierailunne jälkeen vielä? Kyllä me olemme jatkaneet keskusteluja tietenkin asetoimituksista. Yksityiskohtiin tietenkään voi mennä tässä julkisessa tilaisuudessa. Kun me valmistelemme meidän aseapupaketteja, niin emme me käy niitä julkisuudessa läpi, vaan niistä tiedotetaan sitten ajallansa. Mutta sekin todettakoon, että hieman kyllä ihmettelen sitä, että tässä yhteiskunnassa me emme voisi keskustella tämän luokan tuesta Ukrainalle. Monet muut maat ovat jo tehneet päätöksiä hävittäjien lähettämisestä. Esimerkiksi Puola, esimerkiksi Slovenia. Minkä takia Suomessa ei tätä keskustelua voitaisi käydä? Annika Saarikko, tuleeko tämä yllätyksenä, että tämä on ollut siellä Zelenskin kanssa keskusteluissa? No, tämä nyt kuitenkin tähän alkuun on minusta syytä todeta. Sanna Marin on siinä aivan oikeassa, että ulko- ja turvallisuuspolitiikka on ollut aivan poikkeuksellisella ja vakavalla tavalla läsnä tällä vaalikaudella, ja se on johtanut erittäin hienolla yksituumaisuudella Suomen monenlaiseen varautumisen vahvistamiseen ja myös NATO-jäsenyyteen. Ja kyllä, Suomen ulkopoliittinen profiili maailmalla on noussut merkittävästi, mutta sitten tämän kaiken ikävän, vakavan ajan kääntöpuoli on se, että tähän Hornet-keskusteluunkin liittyy myös meidän oma maantieteemme, joka ei ole muuttumassa mihinkään. Ja kaikkeen tähän totean vain sen, että Suomen hallituksessa ei ole keskusteltu eikä ole päätetty Suomen Hornetien lähettämisestä, koska me kaikki tiedämme, että ne uudet hävittäjät, mitä tilasimme yli 10 miljardilla eurolla laajalla yksituumaisuudella, ne uudet on käytettävissä Suomen puolustamiseen vasta vuonna 2026 ja siitä eteenpäin. Minusta on aivan oikein täällä vaatia sitä, että Ukrainaa on tuettava, ja niin Suomi totisesti on tehnyt. Me olemme hoitaneet sen mallikkaasti, ja itse ainakin olen valmis siihen myös jatkossa. Mutta maantieteelle me emme voi mitään, ja meidän on mietittävä näitä asioita aina myös ensisijaisesti, ja kyllä siitä näkökulmasta, että oma puolustuksemme on aina vahvaa ja turvassa. Oliko tässä uutta tietoa, Petteri Orpo? Petteri, ja palataanko siihen, että toimiko Sanna Marin varomattomalla tavalla siellä Ukrainan vierailla? Ukrainaa pitää auttaa, se on aivan selvä, ja sotilaallisesti lähettää aseita, vahvempia aseita, se on fakta, ja kaikki Suomessa varmasti jakaa tämän, lähes kaikki ainakin tämän näkemyksen. Se, mikä oli virhe, oli se, että jos menee sotaa käyvään maahan, pääministeri, ja siellä soditaan itsenäisyyden puolesta, ihmisiä kuolee, niin antaa toivoa, jota ei voi toteuttaa. Se on suuri virhe, ja kun tämä tapahtui vielä niin, että tästä ei ollut keskusteltu, koska meillä on faktat itsellä jälleen kerran tiedossa. Me olemme hankkineet uudet hävittäjät, koska nämä tulevat käyttöikänsä päähän loppuvuosikymmenellä. Ei ole mitä antaa, koska siihen asti me tarvitaan Hornetit Suomen ilmatilan valvontaan ja puolustamiseen. Niin tämä ei nyt mennyt oikein. Riikka Purra. Purra, ole hyvä. Mielestäni tämä asia useimmille taitaa olla selvä. Kaikki ovat samaa mieltä Ukrainan tarpeesta saada aseistusta. Me tiedämme, että hävittäjistä puhutaan. Jotkut maat ovat tehneet jo päätöksiä. Suomessa on puhuttu hävittäjistä ja Ukrainasta jo ennen tätä Sanna Marinin ulostuloa. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Se, mikä on ongelma, on se, että
Hän toi tämän esille näissä ympyröissä. Se aiheutti ylimääräisen toivon. Sitä ei oltu käsitelty Suomessa virallisesti eikä epävirallisesti niillä tahoilla, joissa sitä pitäisi käsitellä. Samanlaista varovaisuutta meiltä puolueelta vaadittiin jo, kun käsiteltiin edellistä aselähetystä. Kun käsiteltiin leopardeja, oli toive, että kaikki ymmärtävät meidän tilanteen, kaikki tietävät meidän maantieteellisen geopoliittisen aseman, sen missä asemassa Suomi on, kun ei olla vielä Naton jäsenmaita. Kaikki osaavat toimia näissä riittävän varovaisesti, niin siihen nähden tämä oli kyllä ylilyönti. Nyt Sanna Marin, sanoitte, että te keskustelitte tästä asiasta Zelenskin kanssa, siis ette luvanneet mitään, mutta se oli kuitenkin Zelenskin kanssa keskusteluissa, niin oliko se virhe kertoa hänelle tällaisesta asiasta, mikä meidän tilanteemmekaan siinä tilanteessa on, kun me emme voi niitä koneita antaa? Ei, se ei ollut virhe. Kyllä meidän pitää hyvin suoraan pystyä keskustelemaan ukrainalaisten kanssa siitä aseavusta, mitä me voimme antaa, siitä materiaalista, mitä meillä on. Ja edelleen olen sitä mieltä, että meidän pitää pystyä toimittamaan myös Ukrainaan ilmapuolustusta. Me voimme keskustella myös Horneteista. Minun mielestäni on aivan käsittämätöntä se, että täällä ei edes olla valmiita puhumaan aiheesta, siis siitä sisällöstä tilanteessa, jossa me tiedämme, että me olemme tehneet uuden hankintapäätöksen. Meille on tulossa hyvin nopeallakin aikataululla uusia hävittäjiä, niin minä en ymmärrä, minkä takia me haluamme ehdoin tahdoin mieluummin romuttaa nämä Hornetit, kuin antaa esimerkiksi näitä Ukrainalle, jos se on mahdollista. Mikä nopea aikataulu? Olen myös todennut sen, että Puhutaan ehkä 7 vuodesta, niin se ei ole kovin nopea aikataulu. Eli Petteri Orpo... Varmasti kukaan ei ole tässä 64 Hornettia Ukrainaan lähettämässä. Kun me katsotaan muiden maiden päätöksiä, siellä ollaan luovuttamassa yksittäisiä kappaleita. Vedän vaan yhteen tässä, että pääministeri Sanna Marin, SDP:n puheenjohtaja, olette yhä sitä mieltä, että Suomi voi luovuttaa. Luvataan Ukrainan kansalle vaikka tässä tentissä, että täältä tulee Hornetteja nyt. No, saisinko nyt puhua tämä asia? Veit tähän suuntaan, niin minun oli pakko... Tämä on ihan aidosti vakava kysymys. Kyllä. Minua vähän harmittaa se, millä tavalla tätä kysymystä halutaan karnevalisoida täällä Suomessa. Ukraina tarvitsee ilmapuolustusta. Meillä on olemassa tehty päätös hävittäjien tulosta tänne. Me tiedämme, millä aikataululla nämä hävittäjät tulevat. Me tiedämme, että meillä on olemassa olevaa kalustoa. Kyllä minun mielestäni me voimme keskustella siitä kaikkien relevanttien tahojen kanssa, että mitä näille käytöstä poistuville Horneteille tapahtuu. Minä edustan sitä kantaa, että mieluummin annan näitä Ukrainan avuksi, jos niille on tarvetta, kuin laitan ne romuksi. Onko teillä tietoa, että saadaanko Yhdysvaltain vientilupa näille amerikkalaisille hävittäjille? Miten Hornetien aseistus, saadaanko niille vientilupa? Oletteko te kaikki yksityiskohdat selvittäneet? Kaikki nämä kysymykset kyllä pitää selvittää, jos nyt ensin voitaisiin käydä tätä keskustelua. No niin, keskustelua. Petteri Orpo jatkaa keskustelua sen jälkeen. Käydään keskustelua mielellään. Ja haluatte siis edelleen SDP:n puheenjohtaja käydä sitä keskustelua tänne Kyllä haluan. No, minä olen vankkumatta Ukrainan tukena siitä huolimatta, että Suomessa on vaalit 1,5 viikon päästä. Tällä ei ole nyt mitään tekemistä ainakaan minun puoleltani vaalien kanssa, vaan tässä on kyse siitä, että kun meillä ei ole mitään antaa ennen kuin vuosien päästä, ja silloinkin se edellyttäisi sen, että koska nämä Hornetit tulevat käyttöikänsä päähän, että niihin pitäisi tehdä miljardien remontti, että ne voidaan antaa jonkun sotakäyttöön. Meillä ei ole mitään antaa, tai sitten me annamme pois omasta ilmapuolustuksestamme. Ja ilmavoimat sanoo, että se ei ole mahdollista, että me tarvitsemme koko tämän kaluston. Me olemme myöskin Venäjän rajamaa. Saarikko. Joo. Mä jäin oikeasti aika vakavalla mielellä miettimään, kun Sanna käytit sanaa, että täällä muut yrittävät karnevalisoida tätä aihetta, ja useaan kertaan nostat nyt niin kuin muiden näkökulmasta, että kaikki muut täällä käy vaaleja ja sinä et. Minun ymmärtääkseni me ollaan kaikki käymässä samaa vaalia, ja tämä Ukrainan avustaminen, jossa Suomen linja on ollut vankkumaton ja hyvä, erittäin hyvä, ja mä oon seisonut täysillä sen tukena, niin ei tämä ole mitään tällaista niin kuin torihuutokauppaa, että mitä seuraavaksi, vaan näistä asioista keskustellaan Suomessa tasavallan presidentin ja valtioneuvoston yhteistoiminnassa, ja näin ei ollut tapahtunut ennen kuin keskustelu kansainvälisesti ja ilmeisesti nyt siis myös niin kuin Ukrainassa on liikkeellä. Niin, Sanna Marin, tämäkin keskustelu, kun sanoitte, että Suomen tulee jatkaa Hornetien lähettämisharkintaa sinne, tämä todennäköisesti leviää kansainväliseen mediaan, ja te yhä edelleen jatkatte tällä linjalla. Huolimatta siitä, että tässä pääministeritentissäkin kaikki muut ovat eri mieltä tässä asiassa, ja ilmeisesti tasavallan presidenttiä ei oltu informoitu.
Niin, tässäkin tilaisuudessa toimittaja kysyi kysymyksen Horneteista, minä siihen vastasin oman näkemykseni, ja minun mielestäni meidän pitäisi kyetä kysymään itseltämme tässä rivissä, silläkin uhalla, että tämä näkemys voi olla epäsuosittu. Niin meidän pitää kysyä tässä rivissä itseltämme, minkä takia on niin tärkeää toimittaa raskaampaa kalustoa Ukrainaan? Jokainen maa voi vedota siihen, että miksi meidän kalustoa, miksei joku muu anna. Me tiedämme sen, että me olemme Venäjän rajanaapuri, me myös tiedämme sen, että me olemme tehneet aktiivisesti päätöksiä esimerkiksi uusien hävittäjien hankinnasta, ja meidän pitää uskaltaa kysyä itseltämme, minkä takia juuri nyt ja tässä ajassa Ukrainan pitää toimittaa raskaampaa kalustoa. No niin. Sen vuoksi, että sieltä voidaan työntää nämä venäläiset joukot ulos, sen vuoksi, että sota jonakin päivänä toivottavasti mahdollisimman pian loppuisi, me olemme kaikki paremmin turvassa, jos ja kun Ukraina voittaa sodan. Ei tämä ole mikään sellainen asia, että tätä voidaan lakasta maton alle vain sen takia, että tämä kysymys on vaikea. Kyllä meidän pitää pystyä toimittamaan raskaampaa kalustoa. Minä olen sillä kannalla. Ja ilmapuolustus on muutakin kuin Hornetteja. Kyllä, niin on. Valitettavasti nyt meidän on pakko lopettaa tämä Hornet-keskustelu, vaikka tämä lähti tästä uusille urille. Meillä on ihan vähän enää aikaa, koska tekin siirrytte tästä Yleisradioon vielä jatkamaan keskustelua, tai ainakin 3 teistä siirtyy. Kysytään kaikilta teiltä vielä lyhyt vastaus. Onko itsestään selvää, onko näin, että jos Vladimir Putin tulisi Suomeen, Suomi ottaisi hänet kiinni ja luovuttaisi hänet Haagiin? Kyllä. Totta kai, totta kai. Kyllä. Tästä ei ole mitään epäselvyyksiä. Ei. Ilman muuta. Eiköhän tämä ollut, Hanna, tässä. Se on. Mutta hei, meidän pitää ottaa vielä tämä meidän kevennys. Mä mietin, että koska meillä on täällä semmoiset sokeripalakysymykset loppuun, mutta kun mulla jotenkin jäi tästä viimeisestä keskustelusta, että vaikka me lyötäisiin kilo sokeria teidän suuhun, niin sinne jäi sapenmaku. Me haluttaisiin kuitenkin vähän tällainen pieni tämmöinen kevennys tähän, koska te joudutte kuitenkin niin kuin vielä jossain vaiheessa keskustelemaan muussakin kuin vaalitunnelmassa toistenne kanssa. Niin Annika Saarikko, teidän tuorein harrastuksenne on saunasta pulahdus avantoon, niin kenet puheenjohtajista ottaisitte mukaan ja mitä lauteilla tälle terottaisitte? No kyllä mä luulen, että mä ottaisin kuitenkin ton Sannan. Meillä olisi varmaan paljon muisteltavaa tästä yhteisestä vaalikaudesta, jossa kriisit liimanamme toimi. Ja ehkä vielä kertaisimme näitä valtiovarainministeriön lukuja kerran, jos toisenkin, ja otettaisiin kovat löylyt ja sitten pulahdettaisiin avantoon. No Petteri Orpo, te olette kova kalamies, mutta laulatte kuulemma myös karaokea. Niin tällaista teidän avustajat kertoo, että karaokeakin tulee luriteltua aina välillä. Jotakin esitän nyt. Se tarkoitus on, kuulkaa, pärjätä vaaleissa eikä hävitä niitä. Se on parempi, että mä en laula. No vaikka että laulaisikaan, niin kenen kanssa te lähtisitte karaokeiltaan ja minkä biisin itse vetäisitte? Oi hyvänen aika. Tää on vähän vaihtelua, jota tuo oppositiokaveri Riikka mukaan sinne. Ehkä siis sopisi teemaan Suomen muotoisen pilven alla. Okay. Joo, Perttujen biisi. Ja niin. STV:n puheenjohtaja Sanna Marin, te harrastatte käsittääksemme korien heittelyä. Mä luin tässä aluksi koirien heittelyä. Mutta ja maalausta. Mutta teidät tunnetaan myös baari-illoistanne. Kenen puheenjohtajan ottaisitte tästä joukosta mukaanne ravintola Butchersiin? Miksi ja mikä olisi keskustelun aiheena? No, en kyllä lähtisi Butchersiin, sen voin sanoa. Ehkäpä lähtisin johonkin sellaiseen paikkaan, mistä saisin myös syötävää ja voitaisiin siinä ehkä matalammalla musiikkitasolla keskustellakin. Kyllä minäkin ottaisin tuo Annikan. Meillä on ollut hyvä yhteistyö tällä kaudella ja paljon on muisteltavaa, paljon on koettu yhdessä. Uskon, että meillä olisi ihan hauska ilta. Ehkä enemmän semmoinen gastropub-tyyppinen voisi sopia meille. Että vähän syötävää ja hyvää viiniä ja sitten muistellaan tätä hallituskautta ja katsotaan tulevaa. Ja Riikka Purra, niin luen tässä, kun tänne on näin kirjoitettu, niin sen täytyy olla totta. Olette vihersmoothien velho, lukee täällä käsikirjoituksessa. Kenet puheenjohtajan te kutsuisitte mökillenne smoothie-kurssille? Miksi ja mistä puhuttaisiin silloin?
Tämä on kyllä jännittävää. Tuntuu, ettekö te koskaan mitään muuta löydä kuin ne vihersmuutit. Muut pääsee karaoke ja baariin ja mulla on aina tämä mun ruokavalio. Olisin kysynyt karjalanpaistireseptiä, Niin, mutta kun olet kasvissyöjä, niin en kysy. Mä tiedän, mitä sä harrastat, niin tämä valikoitu sen takia. Hyvänen aika, se on mun ruokavalio. No mutta hei, kenelle jaat tämän onnen ja ilon? Todella tylsä kysymys. No, Kiinnostaisi kyllä maistaa. mä voin ottaa nämä kaikki 3 ja voidaan yhdessä tehdä semmoinen oikein paja, mutta ennemminkin keskittyisin noihin vihermehuihin, koska ne on vähän enemmän HC-tasoa kuin noi smoothit. Hyvä. Se oli hyvä vastaus. Joo, kiitoksia. Kiitos teille. Tämä oli kiitoksia puheenjohtajat ja kiitoksia hyvä yleisö. Tämä on muuten täällä koko Sanomatalon aula. Tämä on herättänyt suurta mielenkiintoa täällä Helsingissä ja kiitoksia myös kaikille katsojille, jotka ovat netissä tätä tilaisuutta seuranneet.